Morjesta. Kerron PM-kisojen alku taipaleesta. Tässä näin ollaan 3 kierrosta pelattu ja kauhean hyvin ei ole vielä kisat mun osalta lähtenyt, mutta tietysti Suomen kannalta sillä lailla hienosti, että toi Vilka Sipilä johtaa turnausta ja on saanut 2,5-3. No, hänen peleistä mä en oikeastaan muuta osaa sanoa kuin, että hyvin on näyttänyt menevän, että olisi voinut sen yhden tasapelinkin voittaa, joka oli Axel Smithia vastaan. Koska siis siinä oli silleen, että hänellä oli kyllä niin kuin etua. Että siinä pelissä helposti näytti tasoittavan ja saavan sitten etua siinä vaiheessa, kun Valke ei oikein osannut keksiä mitään sellaista niin kuin suunnitelmaa, miten veisi omaa peliä eteenpäin. Sitten niistä muista peleistä, niin toi viimeisen kierroksen tai kolmannen kierroksen pelissä niin aika hieno hyökkäys Erik Blomqvistiin vastaan Valkeella Neidorfissa, ja siinä tuli pitkä linna mustilla, mikä vaikutti kyllä erittäin rohkealta ratkaisulta. Yleensä semmoista ei voi tehdä, ja Vilka hienosti osoitti, että semmoinen ei käy laatuun, jos haluaa pärjätä. Hieno hyökkäysvoitto. Sitten se olikin sitten se ensimmäisen kierroksen peli oli aika lailla sellainen helpon näköinen voitto häneltä, että siis se oli islantilainen vastustaja, joka vaihdettiin nappuloita ja sitten pikkuhiljaa se peli eteni Valkeen noin niin kuin määrätessä tahdin, että se oli aika helpon näköinen peli kyllä myös. Mulla sen sijaan on ollut aika paljon vaikeuksia. Jos mä kerron tuosta ekasta pelistä, niin nopeasti tämä alku meni valmistelujen mukaan hienosti. Sitten mä aloin vähän liian filosofiseksi tässä kohtaa. Mietin hirmu pitkään. Olen saanut tässä avausetua niin kuin siinä mielessä, että mustalla on tuo kaksoissotilasongelma, mikä pitäisi ratkaista, ja sitten toisaalta se, että hän oli miettinyt tässä kovin paljon jo alkuvaiheessa, koska tämä oli yllättävän muunnelma tuo daami ja kaksi. Siitä nyt ei välttämättä niin hirveästi moni tiedä, ja toi on nyt esimerkiksi semmoinen, mitä tuonne avainsiirron avauslapraan, niin tehdään tällaisia avausartikkeleja, mutta sieltä löytyy sitten lisätietoa tästäkin muunnelmasta, jos joku kiinnostuu enemmälti. No, peli eteni vähän tälleen näin, että mä aliarvioin dynamiikkaa, minkä musta saa tässä, ja sitten jouduin huonommalle puolelle. Peli eteni silleen, että molemmat käytti aika paljon aikaa, ja näillä main musta jätti näkemättä tämän mahdollisuuden, että kun tulee C4, niin tähän torni B8 Valkeella lähetti E5, ja nyt sitten Valkea pärjääkin aika hyvin. Mustalla oli tässä tarkka jatko, jolla se olisi saanut etua, mutta se jäi nyt näkemättä. No, nyt on itse asiassa musta hyvinkin pahassa pulassa, ja mä sain tästä voittoa enteilevän loppupelin, mutta realisointi ei ole mikään kauhean helppo tehtävä. Tuossa on kuningaspuolen sotilaita paljon ja sitten sellainen juttu, että mulla ei ole varsinaisesti heti mitään suunnitelmaa, millä mä voittaisin tämän, tai siis semmoista nopeata suunnitelmaa. Nyt jos mä voitan tuon A-sotilaan, niin se usein ratkaisee tämän tilanteen. Mä vähän tähtäsinkin siihen suuntaan. Tässä on nimittäin aika tärkeä kohta, että mä aktivoin tuon kuninkaan yhden sotilaan hinnalla. C-sotilaalla ei ole hirveästi väliä. Tässä on väliä, että minkä sotilaan mä haen, ja mä haen nimenomaan tuolta C6 kautta tuon A7. Ja tässä pelattiin tosi kovasti aikapula. Aikapula on rasittamana, mutta nämä meni tähän asti nämä siirrot oikein mallikkaasti, ja tässä halusin toistaa siirrot, mä saan lisää kellon aikaa, mutta tässä olisi pitänyt todellakin vain jättää tämä asetelma niin, että edetä tällä sotilaalla, mä en oikein halunnut antaa mitään vastustajalle ylimääräistä,
Ja siinä sitten kävi niin, että tuossa musta sai vähän tota horjutettua mun asemaa, koska siis mä en ollut tota C5 katsonut niin hyväksi, kun se sitten osoittautui olevan. Mä en oikein voi lyödä sitä pois, koska torni tulee täältä sakkailemaan. Ja sitten mä jään takarville huonosti. No, ei tässä vielä sinänsä hätää. Mä keksin tällaisen aika hyvän ratkaisun. Tässä on tietysti muitakin ratkaisuja, mitä voi tehdä, että valkeilla on edelleen voittoasema. Mutta mä olin tässä ajatellut sellaisen voittoidean, että mä pelaan B-sotilasta eteenpäin uhran A-sotilaan. Ja sitten tämä asetelma ei koskaan niin kuin vapaudu. Ja mustalta loppuu siirrot ja sitten se joutuu siirtopakon takia luopumaan tuosta tornin blokkausideasta. Tässä mä pyörin vähän ihan sen takia, että mä varmistin asian menin tähän. Mutta tässä kohtaa tuli se traaginen käänne, että mä unohdin laskea siirrot. Mä toistin tätä, mä olin ajatellut lyöväni G4, jos en löydä mitään parempaa. Ja tässä ja esimerkiksi tietokone näyttää tuota monia voittojatkoja, mutta tietysti ihmisen on vähän vaikeampi niitä laskea. Sillä tavalla, että on helpompi mennä semmoisen selkeäseen, ettei tarvii mennä veitsin terällä. Ja ratsulyö G4 olisi todellakin voittosiirto tässä. Eli mä lyön sinne ja pelaan B6. Sakkaan ehkä vielä välissä D4, niin se torni loppupeli on voitto, koska se torni joutuu blokkaamaan B8. Sitten mä halusin vielä varmistaa, ja tässä kohtaa vastustaja vaihto ilmeen semmoista synkästä ja ankeasta sellaisen iloiseksi ja sanoi, että hän vaatii tasapeliä. Ja sitten mä olin niin kuin järkyttynyt, että mitä ihmettä tapahtuu. Ja sitten mä todella mietin, että oho, taisi lipsahtaa. No, tuomari tarkisti tilanteen. Ja sitten tuli tasapeli. Tämä oli todella harmillinen juttu, koska turnaus olisi ollut hyvä aloittaa suurmestaria vastaan voitolla, mutta se ei aina mene nämä tilanteet niin kuin toivossa, niin kuin hyvin tiedetään. No sitten toisen kierroksen pelissä niin mulla oli aikamoinen vastus edelleen, sanotaan näin, että siis tämä oli Erik Blomqvist, joka suurmestari Ruotsista myös, ja avaus meni itse asiassa taas valmisteluiden mukaan erittäin hyvin, ja mä olin hyvin tyytyväinen asemaan, mutta sitten tässä kohtaa koitti sellainen filosofisen pohdiskelun paikka, että mitäs mä teen, ja sitten mä päädyin menemään tuohon ranskalaisen struktuuriin, joka ei varsinaisesti huono noin niin kuin ole muuten, mutta siinä on tuohon E8 ja ratsu on pikkusen sitten ongelmissa. No, mä en nyt mene avausjuttuihin sen tarkemmin tässä, mutta siis tuo E8 ja ratsu on nyt ongelma, koska musta ei voi oikein C4 jälkeen aktivoida sitä muuta, mutta tässä nyt sitten, niin kuin, en tiedä onko se nyt tämän turnauksen aikaista ongelmaa vai mitään, mutta multa jäi näkemättä tässä mahdollisuus lyödä tänne C4 ja lyödä E5 ja sitten kuningatar D4 haarukois torni ja toisen tornin tossa, koska torni pitää huolen tuosta B2 ruudusta lähettiin ja pääsen väliin. No, tämä jäi näkemättä ja siinä meni niin kuin se mahdollisuus saada etua. No, tämä vieläkin pysyy tasapainossa, mutta tässä kohtaa oli tärkeä paikka pelata oikein. Kuningas intialaisessa hyökkäyksessä hän voi tietysti aika monesti käydä niin, että voi joskus sallia H6, että jos tulee G6 sopivasti ja se sulkee koko tämän sivusta, niin mä ajattelin tässäkin. Mutta itse asiassa H6 olisi nyt vielä tarjonnut ihan hyvät mahikset. Yllättävää kyllä, niin tämän jälkeen niin mä en oikein pysty millään estämään noiden ruutujen käyttöä. Tämä vaikka niin kuin näyttää, että mustalla olisi vastapeliä B-linjaa pitkin, niin ei sillä todellisuudessa ole. Tässä nyt sitten vaihtuu nappuloita. Mulla oli joku sitkeämpi puolustus tässä, mutta mä en oikeastaan tässä käyttänyt hirveästi aikaa, koska pidin tätä asemaa täysin puolustuskelpoisena. Totta kai valkeilla on nyt aloitetta ja näin, sitä niin mä ajattelin, mutta esimerkiksi A5-sotilas saattaa jäädä joskus heikoksi. No, tässä kohtaa mä huomasin kyllä, että nyt alkaa mennä vaikeaksi, koska nyt mä en keksinyt enää mitään keinoja, eikä mitään keinoja edes ole, että tää jotenkin vaan eteni täysin valkoisen toiveiden mukaan koko asema. Sinänsä huvittavaa, koska periaatteessa kaikki ruudut on pidetty, mutta tässä ajautuu väkisin siirtopakkoon.
Kuningas F4 on tosi tarkka siirto, mutta mä en nähnyt ajoissa, koska jos hän tekee jotain muuta, niin mä ehdin kiertää ratsulla C6 ja sitten A5 tippuu. Hän ei voi pelata ratsu F6, kun lyönti, niin mä saan ton ratsun sopivasti C6. Ja jos hän menee E4 kautta, niin siinä oli jotain kans mahiksia. Mutta kunkku F4 voi olla tietysti, että sekin olisi ollut joltainkin hyvää, mutta näin mä arvelin siis pelin aikana. No nyt ei tässä ole siis todellakaan mitään ja tää oli todella harmillinen loppu, koska en mä mitään kauhean suurta virhettä tehnyt koko pelin aikana, mutta ei tällä tasolla sitä hirveästi suurta virhettä tarvitse tehdäkään, niin peli päättyy. Okei, kolmas peli täynnä uutta intoa ja reippautta. Saavuin peliin ja oli hyvät valmistelut. Vastustaja vastaan nuori kaveri. Ei mikään turha innokas, vaikka nuori olikin, että oli malttia pelissä. Mä olin valmistellut tämmöisen hieno avausuutuuden H4. Tai ei sitä nyt ihan uutuus on, mutta mun peleissä uutuus, että tätä on muutamat kovat suurmestarit pelannut ja mielenkiintoinen avausaihe, mutta tosiaan näitä avausaiheita, jos haluaa tarkastella tarkemmin, niin sitten avainsiirron avauslaprasta niin löytää niitä sitten. Avaus meni nappiin tänne asti nyt sitten mä itse asiassa vähän sotkin muunnelmat, että mä mietin tässä, että kumpaa ideaa mä pelaan. Tässä on pelattu lähetti F4 ja F4 suurmestaritasolla ja sitten mulla oli muutama muu uutuusjuttu, mutta niitä mä en nyt vielä paljasta. Et mä kokeilin niitä joskus toiste. No, tässä kohtaa mä jotenkin menin vähän solmuun tässä, että hyvin vaikea keskipelitilanne. Mutta siis okei, tää on mustalle varmaan pikkusen parempi, vaikka mä arvioin sen ensin toisinpäin, koska mä luulin, että tämä F8 lähetti ei kehity, koska mä pääsen etenemään H-sotilalla ja muuta, mutta ei se aina mene niin kuin suunnittelee. Ja tässä kohtaa mä joudun käyttää suuresti aikaa, koska en keksinyt yhtään keinoa, että miten mä saan tämän asian toimimaan niin kuin mä haluaisin. Mulla oli vaan se tieto, että F6 ei ole niin hyvä kuin tuossa perinteisessä slaavivariantissa, jos mennään tämän tyyppiseen asemaan, mutta mä en saanut toimimaan tätä H-sotilaa etenemistä, enkä mä oon sitä saanut jälkianalyysissakaan toimimaan, ettei se välttämättä toimi. Okei, no, pelissä sitten nähtiin semmoisia vaiheita, että mentiin tämmöiseen mutkikkaaseen tilanteeseen. Tässä mä tajusin, että mun on pakko pistää niin kuin vielä isompaa vaihetta kehiin, että jos mä jään tämmöiseen staattiseen juttuun, niin tämä alkaa toimia mustalle hyvin, ja sitten mä uhrasin tuosta sotilaan, jos hän ottaa sen, niin sitten mulla on parempi struktuuri, mä saan ratsulle ruutua E4 ja asiat alkaa toimia. Me oltiin tässä kohtaa molemmat jo jonkinlaisessa orastavassa aikapulassa. No hän teki tuossa virheen hakiessaan liian nopeasti ton, koska nyt on suuria vaaroja jopa hävitä mustan tää peli. No kunkku tämän jälkeen meni F7 ja nyt mä pelasin ratsu D7, mikä on hyvä siirto. Tämän jälkeen niin oli yllättävä mahdollisuus. Mä en tässä käyttänyt ollenkaan aikaa, mutta torni E2, niin ilmeisesti niin valkeilla on selvä etu sen jälkeen. Vaikka siinä on niin paljon tavaraa tässä E-linjalla, niin mä saan taktiikat toimimaan. Siellä lähetti D2 ja mä saan ton A5 ja nämä lähetit on yllättävän huonot tässä. Ja tätä mä en arvioinut oikein. Siinä oli niin sanottu 1000 taalan paikka sitten vielä voittaa peli. Mä olin arvioinut, että mä voitan ton C6. Itse asiassa mä olin tässä miettinyt sellaista varavarianttia, että mä lyön C6 ja pelaan torni D6. Mutta se menee tasaan, mä en sitä halunnut tehdä. Ja sitten ratsu tämän jälkeen niin pystyy lyömään C6. Mä olin vaan ajatellut, että nyt hän haluaa yrittää kiinnittää ton ratsun tolla tavalla. Mutta tää onkin helppo tie tasapeliin, koska mun on pakko lyödä C6 ja nyt vaihtuu tornit. Niin mulla ei mitään vaihtoehtoja muuta kuin hakee A5 ja sitten se ratsu jää sinne silleen kiinni, että mä en saa sitä pois, tai saan mä sen silleen pois, että mä menen kunkulla D3 ja ratsu C4, mutta sitten siihen menee sen verran aikaa, että hän voi myös lyödä tänne A5, pelata lähetti B3, ja sitten eri väristen lähettien loppupeli siihen päättyy tasuriin, ja ei me tässä jatkettu pidempään. Turhaa käyttää energiaa, kun molemmat sen kuitenkin ymmärretään sen täysin, että mitä siinä tulisi tapahtumaan. No ehkä muutama sananen tästä turnauksesta, että sellaisille, jotka ei tiedä minkälaista on pelata tämmöisessä kovassa turnauksessa, jossa on kovia pelaajia, niin
tämmöiset niin 4-5 tunnin pelit niin on ihan normaalia. Ja sitten siihen, sitten kun valmistaudutaan 4 tuntia tai jotkut jopa enemmän, että yleensä semmoinen vähintään 2 tuntia. Ja sitten tietysti niin kuin jälkianalyysit ja muut, mitä tähän kuuluu, niin kyllä se on aika koko päivä hommaa tämä, että pelaa turnauksessa. Mutta totta kai tämä on myös sitä, että on se myös hauskaa kilpailla totta kai, mutta että ei mikään niin kuin kauhean kevyt juttu pelata tämmöinen 9 päivän turnaus. Joo, no tällä hetkellä ei hirveän suuret odotukset ole turnauksen suhteen, koska ei niin kuin mennyt kauhean hyvin, että asiat ei ole mennyt niin kuin olisi halunnut, mutta semmoista se on välillä. Että vaikka sakki on taitopeli, että siinä ei tuurilla ole sijaa niin kuin siinä mielessä, niin kyllä sitten joskus vaan jotkut asiat saattaa mennä hyvin tai huonosti ja sillä on sitten vaikutusta siihen, että minkälaisia tuloksia tulee, jos pelaajat on hyvin tasaisia, niin sillä, että pääsee vaikka juuri sopivaan avaukseen tai muuta, niin voi olla merkittävä etu. Tällä kertaa mä en ole hirveästi hyötynyt siitä, että mä oon päässyt just semmoisiin avauksiin, kun olen halunnut, että mä oon sitten ollut vähän muussa toteutuksessa parantamisen varaa, mutta tässä on vielä 2/3 turnausta aikaa parantaa tietysti sijoituksia ja näin täytyy tehdä. Sitten toisella suomalaisedustajalla Vilkallahan tietysti on mahtava turnaus alku ollut ja jos hän porskuttaa samalla tavalla, niin suurmestaritulos olisi varmaankin tulossa, mutta nähtäväksi jää. Tässä on tosiaan vielä 6 peliä jäljellä ja muutaman tunnin päästä alkaa seuraava, täytyy jatkaa valmisteluja. No niin, morjesta!